gets no life. All gets no. Elikkä nyt lähdetään Rutsmeisterin olutkanavalle. Tämä on semmoinen pieni briefi, missä rikotaan rajoja, luodaan erilaisia mielikuvia, esimerkiksi stereotypioista. Olut on iloinen asia, se kuuluu kaikille. Ja olutta nauttii myös muutkin kuin flanellipaitaiset, möhömahaiset, keski-ikäiset, punapartaiset, pipopäiset hipsterit. Elikkä olut kuuluu kaikille. Sä milloin viimeksi kattonut peiliin? Edelleen tämä on iloinen olutkanava, eikä mikään vittuillaan Rutsmeisterille kanava, jotenka sä voit pitää noin mielipiteet itsellesi. Mä lähden nyt oluelle ja mä toivon, että te olette mukana tällä kanavalla. Ja todellakin tervetuloa mun oluen humalaiseen ihanaan kulinaariseen matkaan. Nyt ollaan ensimmäisessä paikassa Teijolla ja tää on nyt tämmönen ensimmäinen pikku briefi. Tullaan käymään erilaisissa pienpanimoissa, ihanissa taproomeissa. Katsotaan, jos me saadaan jossain vaiheessa vähän vierailijoita kertoa enemmän heidän tuotteistaan. Ja pääasiassahan on tietenkin ihanat oluet, jossa kerrotaan sitten pieniä arvioita, mitä ne on, kenelle ne sopii, olisiko joku kiva ruokatuote siihen viereen. Mutta ei muuta kuin se ensipurasu. Eikö sun pitänyt kertoa siitä oluesta jotain? Nyt kameramies hiljaa. Edelleen tämä ei ole mikään kettuillaan Rutsmeisterille kanava, vaan me päästään kyllä sitten oluen sielun elämään vielä enemmän mukaan. Ei muuta kuin ensi kertaa ja seuraavalla kerralla tullaankin tänne ottaa ehkä jopa tommonen maistelulautanen. Ei muuta kuin cheers, prost. Tästä on hyvä jatkaa. Nähdään kanavalla. All gets no life. All gets no life.